Saksojen yhdistymisen jälkeen heti kirjoitin semmoisen 4. valtakunnan vieraana, jolla mä kuljin katselemassa vähän, että miltä se Saksa näyttää yhdistyttyä. Ja sitten Islannista matkakirjan aikoinaan, suuri pieni maa. Ja tässä joskus tämän vuosituhannen alkupuolella rupesin miettimään, että olisi hauska kirjoittaa kirja niistä monista matkoista, mitä olen ihan pikkupojasta asti tehnyt Euroopassa. Ja nimenomaan kertoa sitä, että miten Eurooppa on minun silmissäni muuttunut ja millaisia muutoksia on tapahtunut. Ja oikeastaan vähän niin kuin itsenikin takia muistella, että mitä kaikkea sitä on nähnyt ja kokenut. Ja kun mä rupesin sitä kirjoittamaan sitten, niin täytyy kyllä sanoa, että se oli suuri ilo saada ikään kuin uudestaan matkustaa ne matkat, mitä niin kuin mä laskin, niin olen 7 vuosikymmenen aikana tehnyt Euroopassa ja oikein hämmästyin itsekin, että voiko niitä vuosikymmeniä olla 7, mutta niin siinä vaan kävi, kun ensimmäinen matka oli vuonna 1959 ja siitä tuli se 50-luku ja siitä sitten tähän 2010-luvulle, niin 7 vuosikymmentä siitä jo tosiaan tulee. Ja 40-vuotis taiteilijajuhla vai mitä? 40-vuotis taiteilijajuhla on juuri nyt. Siitä on 40 vuotta, kun esikoisteokseni Asioiden suhteet ja lauantaina illalla ilmestyivät. Ja onhan sitä tullut paitsi matkusteltua, niin myös kirjoiteltua sen jälkeen jonkin verran.